Terve! Terve! Kello on nyt tän verran. Ja me arvotaan nyt tää kello. Voitatkohan sä tän kellon tai et? Niin. Tää muuten loistaa ihan on hyvin. muuten jänskää. Arvotaan, tässä oli osallistuja nyt niin määrä X, en muista, mutta tästä te näette sen. Oliko 125? Joo. Se oli yksi, joka ei osallistunut arvontaan. Ja tuossa ainakin meidän YouTubesta otettiin sitten järjestyksessä, ne laskettiin kaikki kommentoijat ja sen jälkeen tonne satunnaislukugeneraattoriin. Pam! Ja niin sit sitä painaa vaan spin ja voittaja tulee. Hei! Joo. No niin, ja kuulkaa, arvonna voitti Otso Helenius. Onnea Otsolle. Hyvä Otso. Hyvä Otso. Hyvin kommentoitu. Tule noutamaan kellosi, kun sinun aikasi sopii tähän kellon noutoon. Niin, sinun aika ja kellon aika niin on niinku yhdessä. No. Ja tää kello on nyt ihan oikeassa ajassa. Tässä kello on oikeasti tämän verran. Tulee eli on aika ilta. Meidän päivä venähti aika pitkään, koska käytiin rilluttelemaan pitkin kyliä tuolla kaikkia asioita. Ja tutka-asiat jatkuu. Mitäs sieltä nyt tulee? No, täällä tulee nyt Furunon tutkajärjestelmä. Mitä toi yksi hyppäs tosta? Furunon tutkajärjestelmä, katsotaan mitä tästä kehittyy nyt tästä hommasta sitten. No mikä sul niinku, että otatko sä sit sen magnetronin niinku irti ja siirrät vai miten? No, mitä tässä nyt oikein tapahtuu? Lisää tutkia. Pannaan nyt tuonne katolle niitä pyöriä. Täällä on tullikoira Taskinen tsekkaa nyt, että ettei paattiin tuu mitään väärää. No nyt on liitinnäyttely. Joo, tässä on toi näyttö ja tässä on toi keskusyksikkö ja sitten näitä palikoitahan nyt sitten on vaikka kuinka paljon. Katsotaanhan nyt mitä. Mä kokeilen tää pakettia tässä jollain tapaa. Mutta sitten tästä puuttuu nyt nämä virransyöttöpistokkeet. Noihin tietenkin. Hukaat ei tunnu olevan tässä läjässä tämmöstä. Mä tinaan vaikka johot noihin suoraan kiinni ja katsotaan sitten mitä tää sanoo. Noin, johot on juotettu kiinni sinne ja sitten tossahan tuo pyörii tällä näytöllä. Tuo palikka tuli siihen kiinni tuohon ja tutka on tuolla. Joo, tämmönen set-uppi tässä näin. Vittu. Toimii se, joo. Tuo on vähän hervoton tää kuukeli tässä, mutta se vähän pomppii vähän miten sattuu jotenkin. Mutta no, en mä kyllä tämmöstä tykännyt koskaan tämmöstä kuulepallosta, mutta joo, kyllä tää nyt voi sanoa, että tää nyt on jonkinlainen tutka. Nyt pitäis nähdäkin, se näkee tosta niinku tuon aukon tonne, jos katsoo tosta ne. Sen pitäis käsittääkseni nähdä nyt tuosta kohin, niin sen pitäisi nähdä tuo Ellin kannella oleva aukko itse asiassa tosta. Tuo tutka osoittaa niinku suoraan tonne Ellin mastoon, niin sit siinä on tuossa tuo aukko tuossa tuo kohta, niin se varmaan näkyy siitä. Joo, tämmönen. Kattokaa nyt tätä kaapelivyyhtiä. Siis tää on niinkö... Tuntuu, että olisi puhelinyhtiöllä töissä. Siellä on vielä koaksiaalikin tuolla seassa yksi, en tiedä miksi. Kiitos vähän tätä kattokaas tätä. Tässä on niin. Ei ihme, että ei toimi. Tästä vehkeestä niin on toi magnetroni tuolta tongitaan. Sehän on siis niin sen löytyy siis tuolta. Näytän teille. Sen löytyy siis se magnetroni. On niin kuin se on alla. Ja se on niin kuin tossa. Missä on toi punainen tarra. Se lyödään uuniin se vähäksi aikaa ja katsotaan tuleeko siitä ohmimääriä mitään.
En tiedä toimii, kunhan kokeillaan. Tää on tämmöstä vähän niinku... Tää on harrastettu, kun opiskellaan vähän niitä tutka-asioita, miten nää toimii. Tutkitaan aikaa mitä. Tää on 4 kilowatin kone kanssa tää. Et jos joku tässä parko, hämähäkkikin löytyy sieltä vielä. Tultiin häiritse sun kotipesätutkaa. Sillä oli pesä tuolla sisällä. Tutkan toimintahan perustuu siihen, että se lähettää mikroaaltotaajuista säteilyä ja sitten se mittaa se heijastumaan. Eli se lähtee johonkin ja heijastuu sieltä takaisin. Se mittaa sen ajan siihen ja kauanko siinä menee, se heijastuu takaisin. Ja siitä se osaa piirtää sitten kuvaa ja siinähän on paljon häiriötekijöitä ja tutkan säätäminen on yksi semmonen oleellinen asia, että sit saa niinku järkevää kuvaa, että se ei toimi niinku peruutuskamera tai joku muu, että päälle vaan. Kamerahan mittaa periaatteessa valon heijastumaan, mutta se on ihan erilainen. Tämmönen hauska knoppitieto teille tästä asiasta, että Routehoni, itse asiassa jos googlaatte kuka keksi mikroaaltouunin. Ensin tehtiin tutkia ja sitten se Routehoni Dude huomasi vahingossa siinä, että kas hänen suklaapatukkansa sulaa ja niin, kun se kokeili näitä magnetroneja, mitä mä juuri tältä kaivan esiin. Huomasi, siitä lähti kuulkaas mikroaaltouunien kehitys sitten liikkeelle. Ja Routehonea voi pitää mikroaaltouunin keksijänä kyllä ihan puhtaasti siinä hommassa. Mikroaaltouunihan toimii tää, se on magnetroni myös. Teki samantyyppinen kuin tutkassa. Tää magnetronin homma toimii niin, että se hehkutetaan. Siellä on, se on tuolla, siinä on hehkujännite, se on lämmin. Siitä lähtee irtoa elektroneja ja siitä tulee tämmönen putki, aaltoputki. Se tulee nyt tästä läpi. Ja ne aallot tulevat sitten siitä tähän antenniosaan niin sanotusti tähän, jossa sisällä on erinäisiä rakenteita. Tässä on nyt tämmönen alumiini ja tämmönen heijastinpinta tuolla sisällä. Tuossa noin. Tämä sen lähettää ja sitten se myös luetaan vastaan tästä takaisinpäin. Ja siellä on ihan erikseen lähetinpiiri ja vastaanotinpiiri tuolla sisällä, josta se kuva sitten rupeaa muodostumaan. Ja sillä voi paistaa makkaraa, jos on tehokas kyllä. Sieltä lähti. Tässä on nyt magnetroni tämä. Tosta tulee se aaltoputki ulos. Sitten tässä on erinäisiä rakenteita. Tässä on säätöjä tässä aaltoputkessa tuolla. Esimerkiksi se nyt rimmataan kohdalleen. Ja se lähtee ja tulee tästä samasta. Ja tää magnetroni mikä täällä on, tää niin kuin lähettää. Ja sitten se heijasta mikä tulee takaisin, se otetaan vastaan käsittääkseni tällä osalla. Tää on japanilainen. Tähän on Simrat, kun tää oli tää tutka nyt sitten. Ja tästä menee, tää on vastaanottopiiri ja tämä puoli tässä. Ja kun tää on myös lähettimen, tuossa on muuntaja. Samaten kuten mikroaaltouunissakin on. Ja tässä on sitten vastaanottopiiri varmaan suojattuna tällä sisällä, josta sitten lähtee näyttölaitteelle tai tietokoneelle. No sehän on tietokone tavallaan. Koko lailla näin. Saatan selittää hieman väärin, mutta koko lailla näin tää toimii. Vaikka tää noin 15 vuotta vanha tää. Ja jos en vielä selittänyt, niin toi magnetroni on se osa mikä tässä menee, koska sillä on tietty käyttöikä. Se on niinkään... Se on 1000–6000 tuntia, riippuen vähän magnetronin tyypistä. Siis mikroaaltouunikin, kun se teho rupeaa heikkenee, niin se syy on siinä, että se magnetroni rupeaa kulumaan. No niin, mitäs tässähän me nyt nähdään tää koko homma ihan hienosti. Tässä on taaskin kumitiivistä. Tässä on toi lähetin vastaanotin. Tää on vähän erinäköinen kuin tuossa Routehonissa. Sen pesupati on tuolla ylällä. Tuossa on vastapaino. Ja tämähän pyörii sitten täällä näin. Tuosta lähtee mikroaalto ja sitten se lukee takaisin sen saman.
Joo, nyt editään täältä magnetroni. Joka ilmeisesti tossa on aaltoputki taas tuolla. Tuolla on, se on tuolla jossain se magnetroni tuolla. Siinä. Siellä taas on säteily lähde tuolla ja se on tämmöinen. Täällä meillä on magnetronipaistit. Tuoksuu hyvälle. Niin te voitte koittaa jollain halvalla, mahdollisimman halvalla radiolla, koska yleensä se lyö läpi näistä toi tutkasignaali. Vanha matkaradio. Mä kokeilen tuolla tällä skulaakse, niin tuleeko sit mitään läpi tästä? Ei ainakaan vielä tuu tässä lähemmäksi. Joo, nyt. Tulee. Tällaiselläkin, mutta radiolla se pitäisi AM-alueella kehua tuolla netissä, että AM laittaa tuohon viereen, niin sillä saattaa tulla. Älkää menkö sitten liian tehokkaiden tutkien lähelle, muuten paistuu palli. Katsotaan miten meidän paisti voi täällä. Joo, täällä nää höyryä. Saa olla vielä, nää on ollut kuin 45 minuuttia. Jos saisi olla tunnin tossa 100 asteessa, niin sit haihtuu kosteus. Ei enempää kuitenkaan. Ja tässä oli nyt se tämä Reimarine, eli Raytheonin pesuvati malli. Purin tämän. Tossa on se magnetroni. Tämä. Tehdään kohta niille pieni vertailu tuossa noin. Tän tohon jakkaran päälle se tuohon. Ja tässä on niin kuin ihan atomeina tää vehe. Tässä on taas tää lähetin vastaanotinantenni. Se on tässä tämmallinen. Sehän pyörii tällä kuvun sisällä sitten ympyrää. Hihnavetone juttu. Ja miksipä ei. Missä se aaltoputki nyt sitten on? Aaltoputki on tossa. Tää nyt oikeastaan kaksi. Toinen on varmaan lähetys ja toinen on kuuntelussa. Tuolla muuten näkyy tämmönen tappi tuolla putken sisällä, joka tulee läpi itsessä tänne. Muistaakseni se tulee tälle piirilevylle. Tää on todennäköisesti tulee tähän läpi, tähän tosta reiästä. Se on varmaan, mä luulen, että tää on vastaanotin puolesta. Joku viisas voi kertoa enemmän, mutta koko lailla näin. Hei, jos joku tarvii nyt sitten varaosiksi tai muuta, niin tässä on VHF Furunon Listressin-nappulalla oleva vekotin. Ja sitten tässä on Furunon kepsivaasi, navigointilaite, Furunon autopilotti. Tossa ei ole meillä tarvetta sille. Ja siihen on tossa vielä kajaari tohon Furunon VHF:ään eli tohon. Sitten tossa on peräisinkulma mittari tohon. Täällä on autopilottikin nimittäin jossain, mutta sitten puuttuu se itse anturi sieltä. Sitten Furunon iso näyttö. Tämähän on pelkkä näyttölaite. Oli äsken kokeeksi päällä, toimii tosi hienosti RGB:nä sisään. Siinä mä juotin johdot, kun mulla on virtajohtoa, niin mä juotin johdot tuohon, kun mä testasin. Tässä olisi tällainen. Tähän rupeaa olla jo ammattikamaa. Tollanen. Sitten on vielä tuolla toinen näyttö. Tuossa on tollainen, olisiko Fluxgate-kompassi muuten. Tää on siihen autopilottiin, se autopilotin ohjausboksi. Ja sitten tässä Hattelandin display-näyttö. Ja niin tää on massiivinen ja komia. Se mikä hyvä tässä on, niin tässä on kirkkauden säätö, tässä ei tarvi räplätä. Joo. Tän hinta on joskus, tää on reilu 10 vuotta vanha ainakin, mutta ihan ehjä. Tätä hintaa on ollut joskus jotain 2400 €. Tää on siis tosi jämpsy. Ja nää toimii niin 12 ja 24 kummallakin. Siitä tarjouksia otetaan vastaan, jos joku tarvii. Joo. Tää jää meille käyttöön. Nyt tää 11 sitten eli tää Furunon paketti, mikä oli tuossa ensimmäisenä käsillä, ja mä yhdistin sen tuohon meidän näyttöön jo tosta noin, ja se laskee jotain aikaa tuohon. Onpa pölyinen näyttö. Lämmittää. Nyt se kiljuusta. Ihan hyvä meininki.
Pikkusen menee soikeeksi tää tässä, kun tää näyttö on niinku vähän eri skaalalla, mutta no se piirtelee siihen. No niin, mittaillaan nyt nämä kuivatut magnetronit. Tämähän on nyt samanlainen tämä Maffi 1421B, mikä on tuossa meidän Raytheonin avoantennissa. Ja niin tälle saadaan jonkinlaiset lukemat. Se on nyt tämän 2,7 ohmia, se mikä on tuolla katolla paikallaan. Ja nyt tämä on 2,3 ohmia. Okei, se antaa semmoisen lukeman. Mitäs tää antaa tää Furunon kuivattu versio. Sitten tulee 2,2 ohmia. Ja tietenkään siinä ei saa olla tähän runkoon vuotoa, se kannattaa mitata myös tästä. Sitten on toi Maffi 1421B. Niin tossa sanotaan 2,4 ohmia. Ja nyt on semmonen käsitys näihin asioihin on nettiä kahdessa tullut, että jotkut sanoo, että se pitäisi olla alle 1 ohmin. Ja jotkut sanoo taas, että se pitäisi olla alle 5 ohmia. Tätä voi jokainen selvittää sitten ehkä itse. Tästä saa, jos haluaa kokeilla, jos on tutko pimeänä, niin haluatte testaa niin joku tarvitsee, niin tässä on tää Furuno E3571. Tää on nyt Furunon leimalla itse, mutta tää Maffihan on semmonen, mikä on niin kuin yleismallinen siinä mielessä, että näitä löytyy monesta tutkasta. Ja tää 1421B on aika yleinen. Ja tääkin tuntuu olevan tää nyt sama oli tuossa Raytheon ja Ray Marinessa oli tää sama. Sitten joutaa niin testiksi jollekin, jos joku haluaa. Kertokoon viisaammat lisää tuosta kunnon tarkkailusta. Ja nyt kun sitten joka kerta kun lämmitätte makkaraa mikroaaltouunissa, niin muistakaa, että se on amerikkalainen Raytheoni, mikä tutkaa kehittäessään keksi vahingossa lämmittää sillä ruokaa. Ja Amerikan militaaripuoleltahan tää homma tulee. Ihan täysin. Raytheon teki Amerikan puolustusvoimille niille teki tutkajuttuja tutkimusta yhteiskunnan rahoilla pitkältäkin. Tämmöisiä sodan ohiampumisiahan nämä monet keksinnät. Hei, onnea voittajalle! Ota Otso meihin yhteyttä motorship.suukko@gmail.com. Ota yhteyttä, että sovitaan sitten, että miten pääset noutamaan kellon. Kahvikupponen kyllä täällä. Kyllä. Sitten kuuluu tähän arvonnan voittamiseen. Joo, voi ilmoittaa kelloajan, milloin tulee kelloajan hakemaan sitä. Niin. Tässä on kova aikarauta. Yes. Otso Helenius 2131. Vielä tosi paljon onnea. Nyt on selvästi putki päällä. Olethan laittanut lottokupongin sisään. S-arpaakin voi ostaa tälleen. Keksitään taas jotain uutta arvottavasta. Joo. Me lopetellaan täältä tähän tää homma. Ja me ollaan tässä vielä vissiinkin viikon verran tässä Helsingissä, sitten me lähdetään kohti Raumaa. Tuolla on ihan selvä kevään olo.